Ihmiset, rinnassani paisuu, lieska, sauhu, palaneen lihan katku. Se on sota. Sodasta olen tullut, kaaoksesta noussut, olen elementti, raamatun vaeltava henki, apokalypsi. Katson ympärilleni elämän yli, se on jumalaista. Minun on sota. Mykän ruhtinaan sotalaumat, kuka teitä tarvitsisi? Syvyydet ammottavat. Sanomattomia tapahtuu kohtalon esiripun takana. Epäilijät, pilkkaajat, älkää kajotko sormellanne elämän salaisuuteen. Elämä on jumalallisen yksinkertainen ja lapsia varten. Laulajat eivät olleet harpunsoittajia, ei, valepukuisia jumalia, Jumalan vakoijia. Vanhojen aikojen laulajat, olkaa rauhassa, suonissanne on virrannut hyvä veri, runsain, punainen, soturiveri. Laulun henki on sota.